kysymys yleisöstä. Mikä ihme on tarkkis? Tarkkis on siis vanhan ajan tarkkailuluokka. Ja siihen aikaan se tarkoitti sinne, että sinne laitettiin kaikki epäsopivat ja epäsosiaaliset yksilöt. Ja joskus sitten niinkin, että jos oli sattunut vaikka ystävystymään jonkun vähän paremmissa piireissä olevan ystävän kanssa, niin sitten erotettiin sillä tavalla ne hylkiöt, kuten minut, niin sitten sinne tarkikselle, että ei häiritse muita kuolevaisia. Tämä on ihan tosi tarina. Ja olen innoissani, kun saan senkin sanoa ääneen. No ystävät, sit voisi sanoakin mitä ne niinku on. Mä oon aina kokenut, että ne ihmiset, joiden kanssa on läsnä missäkin hetkessä, niin ne on niinku niitä tärkeitä ihmisiä. Ja se on minun ihmettelyn aihe edelleenkin ihan keski-ikäisenä ja traumapsykoterapeuttina. Että se on ihan valtava mysteeri, miksi ihmiset käyttäytyy niin kuin ne käyttäytyy.